Moi kaikki, tässä on Igor Russia-kanava ja tänään me ollaan suomalaisessa kaupungissa Viipurissa vihdoinkin. Vihdoinkin mä oon päässyt tänne saakka mun kameroineni. Ennen kuin jatketaan, klikkaa subscribe, tilaa mun kanavaa. Me itse arvostaa, uutta matskua tulee eri kanavissa niin YouTubessa kuin Facebookissa. Viipurissa me tsekataan tietenkin historiallisesti suomalaiset paikat. Kävellään tuttuu tapaa lähiöiden lävitte. Koitan tarjota teille jotain uutta fiilistä tää kaupunkiin turistikohdeiden lisäksi. Ei muuta kuin lähdetään matkaan. Asema tässä Viipurin juna-aseman vieressä. Ja siinä edessä legendaarinen, suomalaisittain legendaarinen Hotelli Druzhba. Vautsi. Tää on ollut aina suomalaisten suosiossa neuvostoajoista lähtien. Tän on urakoinut suomalainen yritys. En tiedä voiko se tässä kuvata, mutta kuvataan tästä. Tässä Hotelli Druzhba, eli Hotelli Ystävyys. On täällä populaa jonkun verran parkkiksella autoja. Täällä onko se nyt Siikalahden vieressä. Gästinitsa Druzhba. Gästinitsa Druzhba. Täällä on joku oma nähtävyytensä tässä rannalla. Viikinkilaivat. Siistii kasari arkkitehtuuria. Tämähän sijaitsee tässä aivan Lahden rannalla, josta avautuu upea näkymä Viipuriin. Rauhallista on, upeaa. Viipuri. Tuolla takana Druzhbassa on varmasti ollut suomalaisilla aikamoiset bileet. Olet ollut bilettämässä Hotelli Druzhbassa Viipurissa, niin kommento alle, millaista se on ollut ja mitä haluaisit jakaa kommentteihin alas. Vau, wow, mikä näkymä. Mikä näkyy.